Geoenergia on maahan, kallioon tai vesistöön varastoitunutta aurinkon energiaa, tutummin maalämpöä. Porattaessa 15 metrin syvyyteen, vuodenajat eivät enää vaikuta maaperän lämpötilaan ja uusiutuvaa energiaa on saatavilla tasaisesti ympäri vuoden. Geoenergiaa voidaan hyödyntää kohteissa, joissa on vesikertainen lämmönjako tai viilennysjärjestelmä. Suuria geoenergiakenttiä on käytössä niin uusissa kuin vanhoissa kohteissa, kuten kerrostaloissa, toimistorakennuksissa ja teollisuuslaitoksissa. Rajoitteena geoenergian hyödyntämiselle voivat olla pohjavesialueet, maanalaiset tunnelit tai ahtaat tontit. Toisaalta esimerkiksi parkkihallien hyödyntäminen voi mahdollistaa energiakaivojen porauksen myös keskusta-alueelle. Geoenergiajärjestelmät koostuvat lämpöpumpusta sekä noin 100-400 metriä syvistä maahan poratuista energiakaivoista, jotka muodostavat energiakentän. Maasta saatavan ilmaisen energian avulla lämpöpumput tuottavat energiaa moninkertaisesti kulutukseensa nähden. Lämpöpumpun avulla katetaan rakennuksen energiantarve joko osittain tai kokonaan. Järjestelmää voidaan myös täydentää muilla energialähteillä, kuten aurinkolämmöllä tai rakennuksen hukkalämmöllä. Vapaa viilennyksessä energiakenttä latautuu talvea varten rakennuksen ylimääräisellä lämpöenergialla. Yhdistetyllä rakennuksen lämmityksellä ja viilennyksellä parannetaan järjestelmän hyötysuhdetta sekä pienennetään investointikustannuksia. Optimaalisesti toimivan kokonaisuuden suunnittelu vaatii uusiutuvan energian erityisasiantuntijoita mukaan mieluiten jo hankesuunnitteluvaiheessa. Geoenergiajärjestelmissä pienikin parannus tuottaa säästöä ja pidentää laitteiston elinikää. Jos joku järjestelmän osista mitoitetaan väärin, voi energiakenttä esimerkiksi alkaa jäähtyä ja pilata järjestelmän hyötysuhteen. Rakennuksen lämmitysjärjestelmän suunnittelu alkaa selvittämällä kohteesta energiankulutuksen ja lämmitystehon tarve. Tämän jälkeen kartoitetaan kiinteistön oman energiantuotannon mahdollisuudet. Tulosten perusteella rakennuttaja valitsee toteutettavan kokonaisuuden. Geoenergiajärjestelmän suunnittelu alkaa tarvittavien lämpöpumppujen ja varaajien määrittelyllä, jonka jälkeen suunnitellaan energiakenttä. Useiden lämmitysjärjestelmien samanaikainen käyttö on lisääntynyt, joten suunnittelussa tulisi varautua myös mahdollisesti myöhemmin asennettaviin järjestelmiin. 3D-mallinnuksella varmistetaan, että järjestelmällä on varattu riittävästi tilaa sekä määritellään asennustarvikkeet. Noin 50% maalämpöjärjestelmän hinnasta koostuu energiakentästä ja keruupiiristä, joilla on pitkä käyttöikä. Kallioperän ominaisuudet vaihtelevat paikasta riippuen. Sääntöä, kuinka paljon yksi porattu metri tuottaa, ei ole. Energiakenttien toimivuus varmistetaan geoenergiamittauksin ja simulointityökaluin. Selvitysten perusteella voi energiakentän koko joko kasvaa tai pienentyä esisuunnittelun vaiheesta. Lopuksi huolellisesti suunniteltu järjestelmä mahdollistaa sen nopean ja kustannustehokkaan toteutuksen. No kaikki lähtee tietenkin siitä, että minkälainen mahdollisuus meillä on hyötyä tästä uusiutuvasta energiasta. Ja kun ajattelemme rakennusta ja kohdettamme elinkaarimittaisena ratkaisuna, jolloin meidän kvartaali voi olla esimerkiksi 25 vuotta, meillä on mahdollisuus tarkastella tätä energiantuottoa pitkällä tähtäimellä. Harppunakortteli oli varsin erikoinen lähtökohdaltaan, tärkeä paikka, Suomen vanhin rakennuspaikka, mutta kuitenkin siinä on savikko. Siinä erityisesti piti miettiä, että millä tavalla, millä energiamuodolla sieltä saataisiin sitten lämpöä. Otimme energiasuunnittelun
omaksi alueekseen. Perinteinen talotekniikkasuunnittelu ei ole perehtynyt maalämpögeologiaan ja maalämmön mahdollisuuksiin. No, geoenergian hankintaprosessiin kuuluu ensisijaisesti maaperän tutkiminen, pohjatutkimukset, pohjaveden virtausten tutkimiset ja sen energiakentän lämmön tuottavuus. Erityisesti tämän energiakentän toimivuuden suhteen pitää olla tarkkana. Pitää katsoa, että siellä on riittävä kapasiteetti siinä energiakentässä ja että se tarkastelujakso on riittävän pitkä. Harppunaskorttelissa geoenergiaa käytetään ensisijaisesti lämmitykseen, lämmimmän käyttöveden valmistukseen. Toissijaisesti energiaa käytetään asuntojen ja kohteiden viilennykseen, jolla samalla ruokitaan tätä energiakenttää kesäaikana.